No niin, Elemeri. Elemeri, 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 Elemeri. Mitä? Ah, mä tuon sulle Elemeri, kato. Paistia. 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 Paistia, Elemeri, kato. Elemeri. Puu, puu. Puu, puu. Elemeri. Hihi, hihi. Elemeri. Huu, Elemeri. Nani. Elemeri, huu. Nani. Nani, Elemeri. Kalli. Tässä on palaa paistia. Kissa. Niin. Palaa paistia. Elemeri. Paistia palaa. Huu, huu, huu. Huu. Ele. No. Mitä? Kukko, kato, kuka siellä katto. Kissa katto siellä sua. Kuka kissa katto siellä? Kissa menee. Ei, katoppa siellä. Kissa, tuolla. Kissa siellä. On kissa. Kissa. Kis, kis, kis. Kissa. Kissa! Ah! Mikä siellä? Eikö ne näillä kuvaruudussa tuolla kattoo kissasi? Eikä sinä välitä. Et välitä. Ei välitä. On. Hau häntä heilu. Häntä. Näytäpä. Häntä heilu. Häntä heilu. Siellä sulle kato se jalakapaa. Sääri. Häntä heilu, syö se sääripala. Mitä se häntä luurua? Syöhän se sääripala siellä. Siellä Elmeri, kato se sääri, jalakapala siellä. Syö se, syö se. Niin, syö se. Mitä se häntä heilu? Kun puhutaan, niin häntä, herra häntä, herra häntä. Puhuttele häntä, kunnioita häntä. Palvele häntä, herra häntä. Mitä se kattoo siellä selin? Selin kattoo, mitä siellä? Onko jossakin? Hau, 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 koira. Roki. Hau, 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 hau. Mö, pö, mö, pö, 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 hei, empu. Elmeri. Hui hai. Hui hai, siellä huilli. Elmeri huilli tiellä, empuun. Niin, tästä. Minä en saa tulla sinne, kun mä en tulla. Saa sinä tulla. Tämä on höpöttele siinä. Niitä keväällä on sitten tämä, tästä ryhmäkuva, niin kuin saa itseensä kuvia työpaikan toimesta. Et saa panna sitä tietokoneelle tuonne. Et tietokoneen näytellä, et saa höpöttele, mitä ei saa laittu. Minä saan sapista, että joku pois, saan polkut töistä. On sanonut Laura, tuo pikkutyttö tuossa, mikä leikillä on sanonut. On sanonut joku pois sieltä, että saa mennä höpöttelemään näistä näistä tiimoilta. Ihmisten tiimoilta on saa asioita, mutta saa sapiskat siinä ja en halua, että voi just työkaveri. Et saa höpöttelemään juokavia.
Ei ole sinunkaan kanssa mitään tekemistä, mulla on turha valittaa heidän sitten siitä. Mä en ole täällä töitä, sitten se on ikävä tää sinun kuulla. Justiisa niin. Niin se olisi ikävä. Niin se olisi, heikkaa verkko, kun on niin valittaa. Niinhän se on. Nähtävä. Joo.